Joo, okei. Mikä sun nimi on? Mikä sun nimi on? Yes, teacher. Joo, okei. Mikä sun sinun nimi on? Joo. Puhu. Mun nimi on Anita. Hyvä. Yes, kiitos. Minkä maalainen sä olet? Joo. Minä olen Minkä? Sri Lankailainen. Okei, kyllä. Minkä maalainen sä olet? Sri Lankalainen, kyllä. Okei. Mistä sä oot kotoisin, Anita? Mistä sä olet kotoisin? Joo. Mistä saa kotoisin? Mä olen kotoisin Sri Lankasta. Kiitos, kyllä. Aivan oikein, hyvä. Joo. Kuinka vanha sä olet? Kuinka vanha sä olet? Mä oon 42. Mä on Okei. 36-vuotias. Okei, joo, 36-vuotias, joo, 36-vuotias nainen, hyvä, yes. Onko sulla lapsia, Anita? Joo. No. Lapsia. Kids? Children? Onko No. sulla? Okei, okay. Joo. Niin. Mulla ei ole. Mulla ei ole lapsia. Joo. Okay. Puhu, sano. Mulla Mulla puhu. ei ole lapsia. Kyllä, joo, hyvä. Oletko naimisissa? Are you married? Oletko naimisissa? Ei naimisissa. Okei, hyvä. Joo. Mä Mä en ole. Joo. ei naimisissa. En. Mä en ole naimisissa. Naimisissa. Okei, joo. Single, yes? Yes. Sinkku. Okei, joo. Olen sinkku. Puhu, sana. Olen? Olen sinku. Joo, single. Olen sinkku, kyllä. Mitä kieleä sä puhut, Anita? Mitä kieleä sä puhut? Mä puhun suomea, mä puhun vähän englantia. Joo. Mä puhun tamilia, Kyllä. singhalia, Okei. vähän Vähän. suomia. Vähän suomea, jo vähän. Ehkä vähän englantia. Vähän, joo. Vähän englantia. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos paljon. Joo. Kiitos. Ja nyt tämä. Joo. Asua. Missä sinä asut nyt, Anita? Missä Missä sinä asut nyt? Where do you live now? Missä sinä asut nyt? mä Italiassa, asun Sri Lankassa. Pakistanissa, Bangladeshissa, Mä Intiassa, asun Sri Lankassa. missä? Anita? Mä asun Sri Lankassa. Okei.
Joo. Joo, Sri Lankassa. Kyllä, okei. Okay. Joo. Joo. Tämä. Do you see? Näetkö? Kuva, picture? Yes. Kuva. Okay. Yes. Okay. Joo. Okei. Okay. Joo. Se on talo. Talo. Okay. Joo. Mm-hmm. Lue tämä. Ke? Kettles. Talo. Joo. Kerros talo. Kerros, joo, tämä, joo. Kerros talo, okei. Okay. Kerros talo, asun. Okei, okay. Asun. Kerros talossa. Joo, minä asun kerros talossa, joo. Minä, mä asun kerros talossa. Kerros talossa. Okei, okay. Tämä, kerros talo, joo. Kerrostalo, pieni hetki. Noin, okei. Okay. Joo. Tämä ei ole kerrostalo. Mm. Ei. Kyllä. Joo. Oma kotitalo. Joo. Oma koti. Kotitalo. Oma kotitalo, kyllä. Oma kotitalo. Joo. Lue tämä. Asun oma kotitalossa. Joo. Oma kotitalossa. Kyllä, joo, hyvä. Okei. Okay. Tämä ei ole oma kotitalo. Ei. Mm. Joo. Rivitalo. Kyllä. Rivitalo. Joo. Rivi. Rivitalo. Kyllä. Rivitalo. Joo. Rivitalo. Lue. Asun rivitalossa. Okei. Okay. Joo. Sri Lankassa sinä asut millaisessa talossa? Sri Lankassa, joo. Sinun talo, your house, okei? Okay? Uh-huh. Rivitalo, omakotitalo, kerrostalo. Sri Lankassa, mä kirjoitan. Lankassa. Joo. Lankassa. Joo. Joo. What kind of house? So, okay. There. Sri Lankassa. Kerrostalo. Tämä. Menikö? Joo. You don't understand. Yes? Yes, teacher. Okay. Joo. Kyllä. You live. Sinä asut. Joo. Sri Lankassa. Okei. Okay. Yeah. Oh, kerrostalossa. Okei. Okay. Omakotitalossa. Ei. So, what kind of house do you have there? This one or this one or this one? Yeah. Okay. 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 Oma kotitalo. Okei, okay, joo. Mä asun. Mä asun oma kotitalossa. Kyllä, joo. Sri Lankassa, joo. Mä asun oma kotitalossa, kyllä. Mä asun oma kotitalossa, kyllä. Joo. Hyvä. Onko Sri Lankassa kerrostaloja, rivitaloja? Are there like these or like these? Ei, joo. Rivitalossa. On.
Joo, rivitaloja on. Kerros? No, kerrostaloja? Ei. Are there? Onko Sri Lankassa kerrostaloja? No. In your country there? No. On. On. Rivitaloja, joo. Rivitalo minun mielestä ei ole, mutta oma kotitalo, okay. Sitten kerrostalo on. Okei. Anita, rivitalo ei. Sri Lankassa ei. Joo, Riku, he says no. There. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Ei rivitalossa. Joo. Sri Lankassa ei ole rivitaloja. Ei ole. Joo, lue. Read, please, lue tämä. Sri Lankassa ei ole rivitaloja. Joo. Ja tuo viiva. Ei tarvi mitään viiva. This one is a mistake here. No need. Oh my god. Joo, sorry. Tämä ei tarvi tätä. Joo. This no need here, like this. No. Joo, sorry. Joo. Okei, okay. Ei ole rivitaloja. Kyllä. Asun omakotitalossa. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Tämä kuva. Picture. Kuva. Joo. Kaupunki. City. Kaupunki. Kaupunki. Joo. Kaupunki. Tämä ei ole kaupunki. Maa. Maa. Joo. Maa. Oho. Maa ja kaupunki. Do you understand? Ymmärrätkö, Anit? Oh, joo. Yeah. City? Okei. Okay. Oh. Tämä. Kaupunki. Joo, okay. Tämä ei. Sitten. Joo, tämä ei. Picture, tämä kuva. Ei kaupunki. Oh. Ei ole. Maa. Okay. Maa. Joo, like land, you know, like some kind of village. Maa. Maa, okay. Joo, maa. What is the meaning of maa? Country? Like countryside. Yes, Riku, voisitko sä auttaa? Joo, tämä like se on out of city, maaseudulla. Yes, but Anita, English or... Anita? Hän ei ymmärrä maa. Itä kiraamattuvuudella. Okei. Maadulla aadulla kirjataan kiraamattuvuudella. Maa on tänne nykyään. Maa on tämä kiraamon. Naadi. Okei. Naadi, jätän katsotaan. Okei. Joo, ei kaupunki. Countryside. Mm. Countryside, yes. Tämä on ennen kyträ. Joo. Okei, okay. Nyt? Kiitos. Joo, okei. Okay. Kiitos, Riku, paljon. Maa, kyllä. Okei. Okay. Minä asun maalla. Minä täällä. Here in Finland, Suomessa, maalla minä asun. Joo, maa. Ei kaupunki. Joo. Okei. Okay. Ope, teacher. Ope asuu maalla. Maalla, joo. Suomessa. Okei. Okay. Ope enda teacher, ope tia. Hän asuu maalla Suomessa enda. On kiraamattelua vasikiraamaa. Maalla on kiraamaa. Minä yeah. Asun. Joo, kiitos kyllä. Entä Anita, asutko sä kaupunkissa, Anita, vai maalla? Sinä? Maalla. Joo, maassa ei. Maalla. Maalla. Joo.
Riku, mitä ajattelet, onko Anita, ymmärtääkö oikein, että joo, maalla? Joo, on ok. Okei, on, joo. Okei. Okay. Anita? Yes. Onko sulla, do you have, onko sulla tämä? Ei? Oh. Lehmä? Ei? Kau. Joo. Lehmä? Do you have? Maatarkoinen kyllä. Joo. Onko? Yeah. Okei. Okay. Yksi, kaksi. Et tiedä maatarkoinen. Anita? Paljon. Not, ehkä. Not so. Many. Sorry? Many kind of. Many. Okei. Paljon. Joo. Yeah. Many. Kyllä, joo. Paljon. Mulla, I have. Mulla on paljon lehmiä. Joo, lehmä, kau. Lehmä, okei. Okay. Lehmä, joo, mm-hmm. Paljon lehmiä. Kyllä. Joo, okei. Okay. Okay. Mä asun maalla. Maalla. Joo. Okay. Puhu. Lue tämä. Mä asun maalla. Maalla. Joo. Maalla. Maaseudulla. Joo. Kaksi sanaa. Joo. Okay. Mm-hmm. Maalla, maaseudulla. Okei. Okay. Kyllä. Okay. Tykkäätkö? Do you like? Tykkäätkö? Joo, kyllä. Niin, minäkin. Minä tykkään, mä tykkään. Yes, super. Super tämä maa. Okei. Okay. Missä Riku asuu, Anita? Riku, kaupunkissa vai maalla? Ehkä Anita tietää. Anita, Riku asuu maalla vai kaupungissa? Riku asuu? Riku asuu kaupunki. Okei, okay. Joo, kaupunkissa. Kata, look. Okay, kaupunkissa. Joo. Kyllä. Riku asuu kaupunkissa. Joo. Kyllä. Hyvä. Joo. Okei. Okay. Joo. Keskusta. Center. Ymmärrätkö? Do you understand? Keskusta. Center. Joo. Keskustassa. Joo. In the center. Okay. Kyllä. Okei. Okay. Kaupunki. Kaupunkin keskustassa. Joo. Okay. Kaukana. Far. Okay. Kaukana. Joo. Uh-huh. Far. Joo. Far. From center. From the center. Joo. Sinä asutko kaukana keskustasta maalla? So, some city. Is it far, Anita? City, oh, yeah. Kaupunki. Joo. Kaukana. City. Far? Okei. Okay. Sinä asut maalla. Joo. Sinä. Kyllä. Sinä asut maalla. Joo. Kaupunki. Onko se kaukana? Is it far? Kaupunki. City. Kaupunki. Is it far? Somewhere? Kaukana. Ei? Kaukana. No. Okay. City. Joo, kaupunki, city, kaukana. Far. Kaukana en. Uudemaan yökylän. Okei. Onko Sri Lankalla? Joo. Onko kaupunki kaukana? Niin kertaa, että minun city on uudemaan yökylän.
No. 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 Ei. Ei. Small kaukana. Okei. Okay. Maa on myös pieni. Tämä Suomen kaupunki on Sirlanka. 4. எவ்வளவு நாட்டின் தூரம் அகலம் கிலோமீட்டர் நாட்டின் ஸ்ரீலங்காவோட கிலோ எவ்வளவு தூரம் இருக்கு ஓகே 10 கிலோமீட்டர் சிட்டிக்கா 80 கிலோமீட்டர் 80 கிலோமீட்டர் kilometriä hänen koti joo, kaupunki. Okei. Okei. Kaukana kyllä. Anita. Kaukana. Joo. 2 kilometriä ei kaukana. Ei. Anita? Oh. Joo. 2 kilometriä ei kaukana. Ei. Lähellä. Near. Lähellä. Okei? Okei. Okei. 80 kilometriä kaukana. Kaukana. Oh, yeah. Joo, kaukana. Okei. Okay. Let's make a sentence, okei? Okay? Joo. Okay. Kaupunki. City is far. Kaupunki, joo. Oh, yeah. On. Kaukana. Kaukana. Joo, kyllä. Kaupunki on kaukana. Kaukana. Okei. Okay. Kyllä. Puhu. Kaupunki. Puhu. On kaukana. On kaukana, kyllä. Kaukana. Kuinka monta kilometriä, Anita? Kilometrit, joo? 80. Kyllä, kyllä. 80 kilometriä. Kilometriä, joo. Kilometri. Oho. Kilometriä, joo. Okei? Okay. Okay. Onko okei? Okay, joo, okei. Okay. Hyvä. Kyllä. Joo. Park. You know? Park. Puisto. Joo. Puisto. Tämä. Puisto. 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 Joo, joo. Puisto. Puiston. Puisto. Joo. Puiston lähellä. Lähellä. Joo, like near the park. Oh. Yes. Joo, puiston lähellä. Metsä. Forest. Forest. Do you? Yes. Oh, okay. One second. I had pieni hetki. Anteeksi. Joo. Kyllä. Metsän lähellä. Metsä, forest. Joo, metsän lähellä. Okei. Okay. Metsän lähellä. Metsän lähellä, joo. Tämä, onko meri? Sea, maybe I think. Joo, sea. Meri. Joo, meri. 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 Minä kirjoitan, joo. Meri. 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 Kyllä. Joo. Meren lähellä. Lähellä. Merin kadella. Joo. Okei. Okay. And now we need translation, I think. Järvi. Järvi. A lake. No? Okay. Okei. Okay. Järvi. Joki. A river. Joo. Joen lähellä. Joen. Joo. Anita, lue tämä, okei? Okay? Voisitko okay. lukea? Joo.
Due. Puiston laella. Joo. Anita? Just read, please. Lue, puhu. Tämä. Piestan lähellä. Puiston lähellä. Kyllä, joo. Tämä. Metsän lähellä. Kyllä. Tämä. Järven. Joo. Järven. Järven. Kyllä. Meren. Joo. Joen. Joen. Lähellä. Lähellä. Joo. Lähellä. Tämä sana järvi. Järvi. Basic ja. Form. You know? Basic form. Ah. Järvi. Joo. Meri. Meri. Sea. River. Joki. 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 Joo. Okei. Okay. Mikä tiivi opetit tämä? Genitiivi onko? Jorvi. Se on genitiivi, joo. Genitiivi, yes. Kyllä. Genitiivi. Joo. Anita? Okei, okay. Oh, Sinun oma kotitalo maalla. Joo. Mm-hmm. Onko se puiston lähellä vai mm-hmm. metsän lähellä? Mm-hmm. Ei. Okay. Järve, joo. Sinun oma kotitalo, sinun. Your house, okei? Okay? Okay. Joo. Metsän lähellä, ei? Järven? Okei. Ennätä pakatille kamerissa, kadalle pakatille, haadakka pakatille. Joo. Järvi. Okei. Joo. Järven lähellä. Okei. Mun tai mä asun. Joo, se on parempi. Mä asun järven lähellä. Mm-hmm. Joo, Anita. Okay. Joo, lue. Kyllä. Mä asun järven lähellä. Okei. Okay. Onko siellä, there, siellä metsä? Onko metsä? Ei, forest? Ei metsä. Ei. Onko puisto? Park? Puisto? Joo. Parkki sanotaan. Joo. Okei. Mutta metsä on Sri Lankassa, mutta hänen kodin vieressä ei ole. Joo. Metsä on Sri Lankassa, mutta hänen kodin vieressä ei ole. Hän sanoo. Okei. Okay. Entä puisto? Park. Puisto on hänen vieressä. On. Joo. Siellä mä asun. Elibandi löytyy siellä. Puisto. Anita? Elibandi on. Joo. Elipantion. Yeah, Norsu, yes. Joo. Mä asun puiston. Puiston lähellä. Lähellä. Okei. Okay. Järvi, puisto. Joo. Onko joki? Joki, river. Onko? No, ei. Ei ole. Joo. Ei ole jokea. Ei. Ei ole. Onko meri? Kadalrikunnan. Yes. Kiitos. Eri on. Mm-hmm. Okei, okay, so lake, järvi on, meri on. Oh. Okei. Okay. Okay. So sea, lake, everything. Yeah. Okei. Sri Lanka on Indian saari, ympäri meri. Okei. Joo. Mä asun. Anita, meri. Meri. Asun. Meri, järvi. Meren lähellä. Kyllä, kiitos. Joo. Asun meren lähellä. Okei. Okay. Entä joki? Onko joki kaukana? River. Kaukana.
Monika, Kauka, is it? Kaukana on. Suurelta ei rikonut yhdellä. Mm. Aari rikotaan yhdellä. Lähellä. Lähellä. Oh, joo. Kaukana on. En rivera. River. Aari vanteen kirkana. Oh, Kaukana. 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 Joo. So, joki. Joki on. Kaukana. Kyllä. Jep, kiitos. Kyllä. Joki on kaukana. Joo. Joki on kaukana. The metsä, forest, metsä. Onko kaukana? Lähellä. Okei. Lähellä. Kaukana. Kaukana. Okei, okay. Puhu, Anita. Metsä. Metsä, metsä. On kaukana. Kyllä, kiitos. Joo. Metsä on kaukana. Kyllä. Hyvä, hyvä. Joo. Okei. Okay. Riku, ehkä jotakin muuta. Mikä on lähellä ja mikä on kaukana? Tai lähellä siellä, missä Anita asuu. Että onko muuta tärkeää? Tänään lähellä oli temple, mikä on tämä suomeksi. Mikä? Saa sano kirkko. Kirkko, joo, yes. Kirkko. Okei, okay. Church, is it? Joo, Anita, joo, kirkko. Church? Joo, kirkko. Lähellä. Joo, mä asun. Mä asun. Kirkon. Kirkko. Lähellä. Lähellä, kyllä. Okei. Okay. Joo. Mä asun kirkon lähellä. Kirkon lähellä. Joo. Kirkko. Church. Kirkko. Joo. Kyllä. Kirkko. Kirkko. Joo. Joo. Kirkon lähellä. Kyllä. Käytkö sinä kirkossa, Anita? Sinä kirkossa? Joo. Okei. Okei. Kyllä. Joo. Mä käyn. Käyn. Visit. You know. Visit. Joo. Kirkossa. Joo. Puhu. Puhu. Mä. Kirkossa. Joo. Kirkossa. Joo, go to visit. Oh, joo. Joo. Käyn kirkossa. Okei. Okay. Joo. Joo, joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. I will save it. Mä tallennan. Joo. Clear. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Pieni hetki, eli tämä. Odota. Joo, tämä. Talo, house, talo, joo, talo, okei. Okay. Tämä on asunto, like you know, apartment. Okay. Joo, joo, asunto, kyllä. Asunto. I think when you move to Finland, maybe first, you will have asunto. Joo, asunto. Kyllä. Asunto. Okei. Okay. Asunto is apartment. Joo, joo. Flat apartment. Joo, asunto. Asunto. Asunto, vasipilo. Joo. Okei. Okay. Lue tämä. Puhu. Mulla on yksi huone. Huone. Okay. Joo. Ja keittiö. Joo. Keittiö. Okei. Keittiö. Asun yksiössä. Joo. Huono kuva kyllä tässä on. Pieni hetki. Bad picture just. Joo. Odota. Mä näytän.
Okei. Okay. Joo. Asunto tämä. Joo, asunto ja huone, room. Room. Huone. Okei, okay. Asunnossa on huone tämä. Olohuone, living room. Olo huone. Mä voin kirjoittaa. Minä kirjoitan. Joo. Olo huone. Joo. Olo huone. Puhu. Speak. Puhu. Olo huone. Olo huone. Joo. Anita, sulla, sinulla, Sri Lankassa, onko olohuone, onko, yes? Brander kondi kakra. Ah, yes. I just try, ilman sitä, ilman Rikun apua, yritän, yes, I try, like, okei, okay. On olohuone, okei. Okay. Kyllä. Onko keittiö tässä? Aha, ei ole. Hetkonen. One second, pieni hetki. Okei, noin. Ja sitten keittiö. Joo, sinä laitat ruokaa. You make food, I think. Yes. No joo. Joo. Okei, okay, clear. Joo. Sorry, price no price. Ei tarvi, raha ei. Joo, tämä ei ole olohuone, ei. Olohuone ei. Tämä on keittiö, Anita. Joo, keittiö. Kitchen. Kitchen. Keittiö, kyllä. Joo. Keittiö. Joo. Okei. Okay. Onko sinulla, do you have, onko sulla keittiö? Onko keittiö. Joo. Sinulla. Joo. Yes. Joo. Okei. Okay. Mulla, I have. Mulla on keittiö. Joo. Ja olo living room. Olo. Okay, yeah. Huone. Olo huone. Joo. Lue. Read please. Lue. Mulla. Mulla on keittiö ja ole huone. Okei. Okay. Joo. Huone. Room. Joo, English, englanniksi. Joo, huone. Kuinka monta huonetta? 1, 2. Sinulla on? Yksi, kaksi. Ei, joo. How many? Kolme. Okei. Joo, puhu. I have. Mulla. Mulla on. On. Kolme. Kolme. Joo. Olohuone. Huonetta. Partitiivi. Kolme. Joo. Kolme. Huone. Huonetta. Joo. Joo. Mulla on kolme huone. Joo. Huonetta. Joo. Huone. Yksi huone. Joo. Okay. Kolme huonetta. Huonetta, okei. Okay. Kyllä, joo. Numero 2, 3, 4. Joo, huonetta. Huonetta. Okei. Okay. 3 huonetta. Joo. 1 huone. Joo. Joo, 1 huone. Kyllä. 2, 3, 4. 100. Huonetta. Huonetta, kyllä. Huonetta. Joo. Keittiö, 1, 2.
Yksi. Yksi, joo. Yksi. Kyllä. Yksi keittiö. Okei. Okay. I will save it for you. Okei. Okay. Joo. Makuuhuone. Sinä nukut. Makuuhuone. Joo. Bedroom. Joo, kyllä. Yksi, kaksi. Kuinka monta? How many? Makuuhuonetta. Kolme. Okei. Okay. Ahaa. Makuuhuone. Joo, tämä. No price, please. Yes, there is some price. Joo, sorry. Tämä päivä peite. Look, Anita, just for this price. I'm sorry. I don't know. Joo, okei. Okay. Joo. Makuuhuone. Joo. What is problem here? Aha, nyt. Makuuhuone. Makuuhuone. Bedroom. Joo, kyllä. Riku, probleema. Nyt Anita sanoo kolme makuuhuonetta, but she said three rooms only she has. Sorry, English. Hänellä on vain kolme. So, olohuone, yksi, okei. Okay. Mutta olohuone ei sano meille huone. Tämä Suomessa joka... on. Suomessa sanotaan huone tämässä, okay. Sri Lankassa sanoo room vai room. Hän sen takia hän sanoo, ole huone vai kolme, mutta jos, okay. Kolme huonetta, yksi ole huone, keittiö plus. Joo, joo. Okay. Suomessa, okei, okay. kun Anita asuu Suomessa, joo. Anita, Suomessa, okei. Okay. Huone, living room, joo. Makuuhuone, joo, eli yksi, joo, sitten makuuhuone, joo, kaksi, esimerkiksi yksi olohuone, kaksi makuuhuonetta ja keittiö, joo, yksi plus kaksi, kolme, three rooms, kolme huonetta. Okei? Okay. Okei. Okay? Okay. So, eli sulla on... Olohuone. Okei. Okay. Sri Lankassa on kolme makuuhuonetta. Joo. Hei, tämä, three bedrooms. So, yes. Yeah. Joo. Okei. Okay. Tämä sanotaan, koska ei ole Sri Lankassa talvia. Sen takia tämä olohuone on avattu. Okei. Suomessa on huone esimerkiksi. Okei. Okay. Kolme makuuhuonetta. Joo. Ja keittiö. Kitchen. Okay. Joo, okei. Okay. Keittiö. Joo, kolme makuuhuonetta ja keittiö. Suomessa olohuone, okei, okay. Ja makuuhuone, keittiö. Kyllä, joo. Hyvä. What about sauna? Onko sauna? Joo, sauna. Ei, Sillänkässä ei ole. Joo, yeah, I guess. Joo, mä arvasin, että ei ole. Koska maa on kuuma. Joo, Sri Lankassa on kuuma taas hinta. Again prices, okei. Okay. Joo. Sauna Suomessa. Suomessa. Mm-hmm. Joo, on usually yleensä. Joo, sauna. Kyllä. Joo, Suomessa on kylmää, cold, kylmää. Joo, talvi, winter on kylmää. Onko sulla, just Finnish language, I know you don't have, okay. Onko sulla, do you have, onko sulla sauna? Onko, joo? Ei. Joo? Sulla? Ei. Ei on. Ei ole. Ole sauna. Okei, okay, hyvä. Joo. Ei ole saunaa. Joo. Ei ole saunaa. Anita.
Mulla ei ole saun. Joo. Negatiiv. Ei. Joo. Saunaa. Joo. Okei. Ei ole. Okei. Kaksi. Joo. Kaksi aata. Kaksi. Aa. Joo. What about auto? Auto. Mulla ei ole. Mulla ei ole. Auto. Ah. Joo. Mulla ei ole autoa. Joo. Negatiivinen. Ei. Mulla ei ole autoa. Negatiivi autoa. Kyllä. Joo. Plus A. Joo. Auto. Car. Negatiivinen. Joo. Negatiivinen. Ei. Okei. Okay. Milk. Maito. Maito. I don't have. Mulla ei. Ei. Joo, puhu. Mulla ei ole. Ole maitoa. Maitoa. Jeps, maitoa. Hyvä. Joo. Mulla ei ole maitoa. Milk. Hyvä. Joo. Oho, sorry. Ei ole maitoa. Joo. Maitoa. Vähän grammar. No need much. Hyvä, kyllä. Okay. Joo. No need hyvä. Much. No need much, I mean grammar. Yeah, hey. You are not ready yet, in my opinion. But, emitä, no problem. Oho, pieni hetki. Joo, anteeksi. No niin, sorry. Okei. Okay. Yksi huone, one room, yksi huone, keittiö, yksi yö. Joo, yksi huone, se on yksi yö. Yes, like one name for it, one name, yksi nimi, yksi yö. Yksi yö. One room, joo, one room apartment, yksi yö. Yksi yö, joo. Joo. Okei. Okay. Lue tämä. Mulla on kaksi huonetta. Okay. Ja keittiö. Okei. Okay. Asun kaksi jossa. Okei. Okay. Yksi huone, yksi yö. Joo. Okay. Kaksi huonetta. Two rooms. Kaksio. Kaksiossa. Joo. Se on kaksio. Kaksio. Joo. Kaksi huonetta. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. If kaksi jos huonetta. If two rooms, so the name huonetta. The apartment's name kaksio. Joo. Kaksi huonetta, se on kaksio. Kaksio. Kaksio, joo. Huonetta. Yksi. Joo. Yksi huone, yksi yö. Joo. Kaksi huonetta. Kaksi jo, joo. Riku, maybe ehkä tarvitaan apua, mä luulen. Maybe yksi yö. Joo. Anteeksi. So, mä luulen ehkä apua tarvitaan. Mitä Anita tarvitaan? Jo. Anita? Ei. Ei apua. Ennen kelpona. Yksi huone, yksi yö. Mitä video kutsut? Hän sanoi, ei ymmärrä sinun kutsumuksia. Joo, ymmärtääkö Anita, että jos on yksi huone, se on yksi yö. Okei. Ennen anda vuotilla, apartmentilla on yksi ruumulla. Yksi yö. Naaman yksi yöllä vaasikirjan. Mä rendu ruumilla, nää kaksi yö. Kolme rendu kolmio. Joo. Okei. Lue. Meillä on
kolme huonetta ja keittiö. Me asutaan kolmessa. Kolme huonetta kolmiossa. Joo, me asumme, me asutaan. Joo. Kolmio. Joo. Kolmio, kyllä. Okei. Yksi huone. Kaksi huonetta. Kaksi. Kyllä. Kolme huonetta. Kolmio. Neljä huonetta. Neljä. Ei. Joo, ei. ei. Joo. Four rooms. Joo, sinä puhut neljä huonetta. Neljä. Joo. Viisi huonetta. Joo, ei tämä, ei. Ei. Okei? Okei. Joo, no any special name. Kyllä. When you will come to Finland, kun sinä tulet, Anita, Suomeen. Joo. Onko yksi yö hyvä? Onko hyvä? Ei? Sinä Suomessa. You are in Finland, so yksi yö? Ei yksi yö. Kaksi yö. Okei. Ei? Joo. So I mean, what do you want, Anita? Suomessa? Finland, in Finland, Tämä? Ei? Kolmea? Mitä sinä haluat? What do you want in Finland? Mitä sä haluat? What do you want? What do you want? Wish, to wish, to want. Riko, apua. Suomessa on Finlandiin vandal. Uksiyo vanuma, kaksiyo vanuma, kolmiyo vanuma, neliyo vanuma. Avanga solranga uksiye ilande, athan na keta en ilande. Illa, adu ey endu avanga solradhukku mukka vekkranga edhu endu solli. Idu uksiyo va, kaksiyo va endu solli. Kaksiyo? Okei, kaksiyo. Joo. Puhu. Kato. Mä haluan. I want. Haluan. Mä asun. Odota. I try. Minä asun. Mä puhun. Minä asun. Asun. Puhun. Mä haluan. Okei? Okay? Minä. Okay. Joo, okei. Okay. Mä haluan. Kaksi on. Joo, kaksi on. Kyllä. Kaksi on. Joo. Mä haluan. Kaksi on. Kaksi on. Okei. Olohuone, makuuhuone ja keittiö. Anita, yes? Olohuone, living room. Makuuhuone. Ja keittiö, kitchen. Right? Ei? Kaksi on. So, yksi. Okei. Kaksi. Kaksi on. Two rooms. Yes? Living room and bedroom. Anita? Yes? No? Call me. Okei. ei kaksi on, ei. Kolme on, Kolme. Mä haluan kolme on, okei. Okay. Olohuone, kaksi. Makuuhuone.
Makuuhuonetta, joo. Keittiö. Joo, ja keittiö. Sauna? Anita? Oh, sorry. Sauna? Haluatko? Do you want? Yes. Joo. Joo, sauna. Anita, have you ever been? Oletko koskaan ollut saunassa? No? Have you ever been? No. Okay. Okay. Tervetuloa. Welcome. Se on kiva. It's I like very much. Mä tykkään paljon. Joo. Sauna. Kyllä. Sauna ja steam bath. Nä poirkaa aina enjoy panille. Joo. Joo. Enkä vaatukin. Kyllä. Hilton Star Hotel. Silloin kun sauna saat kuotelissa voit sauna hansen. Joo. Anita, kuka? Kotelissa on hansen sauna silloin. On. Kotelissa, kyllä. Kuka nukkuu? Kuka tässä kaksi bedrooms, kaksi makuuhuonetta? Joo. Kuka nukkuu? Sinä? Lapset? Kids? No? Mies? Sun husband? No? Ei? Sun mies? Call me? Okay. Not my business or how to say in English. Joo, ase ei kuulu mulle. Kyllä, mitä opetetaan, mä tarkoitan? Iso asunto. Okay. Aika iso, joo, kolmea. Mä tarkoitan sitä, että kuka siellä nukkuu? Niin iso asunto, eli Anita. Ehkä Anitan mies ja lapsia. On kaksi. Hän ei ole vielä naimisiin. Hänellä on iso äiti. Okay. Perheasunto, okay. Tämä omakotitalo. Perhe, joo. Isoäiti, grandmom, joo, äiti, mom. Okei. Kyllä. Hyvä. I will save it. Tallennan ja poistan nämä kaikki. Joo, että me nähdään sitten ensi viikolla. Anita, joo. Kiitos paljon. Kiitoksia. Joo. Riku, kiitos sulle paljon avusta. Joo, moikka. Kiitos. Moi.